Kokoomus. Joku nyt lausua tässä kiitoksen sanat kokoomukselle. No, haluaisin kyllä sanoa kokoomukselle tuosta Kataisen turvotuksesta, että he ovat todellakin vastuussa Suomen ennennäkemättömästä sitomisesta velkavastuisiin, kuntauudistuksesta, joka on täysin posketus, ja armeijan alasajosta. Että tästä en halua olla vastuussa suomalaista yrittämistä, työnteosta ja todellisesta suvaitsevaisuudesta. Tässä maassa voi olla myös Ville kristitty ja olla semmoinen avioliittonäkemys, että se on vain miehen ja naisen väli. Mutta hei, voi kestää muilta toista näkemystä, ja siitähän on juuri kysymys. Eli... No, kestetäänkö tämä minun näkemys? Toki kestetään, kunhan sä suvaitset muille toisenlaisia perheyhteisöjä. Aivan, minä suvaitsen sen, että on toisenlainen näkemys, mutta avioliitto on miehen ja naisen välinen liitto. Eli sä et suvaitse siis toisenlaista avioliittoa. Mä suvaitsen sun avioliittoa, mutta sä et suvaitse toisenlaista. Ei ole siitä kysymys. Ei tälläkään hetkellä ole mitään muita avioliittoja kuin se, mikä nyt on. Okei, tähän